LPRY, tuolta näkyy nimi ja tässä näkyy sitä, minkälainen tuota noin, niin videopalvelu on oikeastaan kyse, tai mikä, mistä tässä on kyse. Eli tämä on videopalvelu, mutta tänne voi myös jakaa muutakin sisältöä kuin vain videota. Kuvia, tekstiasiakirjoja, mitä vaan, mitä sä ikinä keksit. Tämä tukee itse asiassa ihan kaikkia. Ja siksi tämä haluaa, että me käytetään erillistä sovellusta tätä varten. Eli tämä tarvitsee ladata Windowsille, Linuxille, Androidille, iOSlle. Jos mä muistan ihan oikein, meillä on myös Mac-tuki, kyllä. macOS-tuki löytyy myös. Eli Windows, macOS, Android, iOS. Ja meillä on siellä videoita. Tämä on siis open source-projekti. Täysin open source, siis vapaan lähdekoodin sovellus. Ja sisältöä lisätään sinne jatkuvasti. Ja nyt siellä on semmoinen hieno systeemi, että sä voit peilata sun YouTube-kanavan suoraan LPRY:hyn. Ja tavallaan se siirtyminen on sitä kautta hyvä, helpompaa, koska sun vanhatkin videot löytyy sieltä sit jo. Ja niillä on oikeat päivämäärät ynnä muut, että ne ei mene sinne silleen, niin kuin, että sä lisäsit yhden päivän aikana 200 videota. Vaan siis siellä on ihan oikeat päivämäärät ja se myös katsoo jollakin tavalla niitä, että kuinka paljon nyt on katsottu, niin sitten tämän järjestelmän algoritmit löytää ne sitten eri tavalla ja osaa niitä eri tavalla sitten myös jakaa niin kuin tonne katsojille päin. Tätä ei tarvitse käyttää tämän ohjelman kautta, jos ei halua, mutta mä suosittelen, että sitä käytetään myös ohjelman kautta. Tätä voi käyttää sitten niin kuin ihan verkkosivulla. Tämä on nyt verkkosivu lpry.tv. Se varmaan kyllä muuttuu tuohon komiin joskus, sitten kun asiat on saatu siihen pisteeseen. Mutta niin tältä näyttää tämä lpry näin lyhyesti katsottuna. Eli se näyttää trendaavat videot tässä heti alkuun, ja se ei näytä niitä ihan missä tahansa, vaan ensiksi sä laitat sinne takeja, mitä sä haluat seurata, niin se, sen mukaan sit se tekee sen tavallaan semmoisen algoritmin ja suosittelee sulle katsottavia. Ja tää on aika hieno sillänsä, niin kun, että kun YouTubessahan ei takeja hirveästi hyödynnetä, niin tässä se sitten taas niin kuin ihan konkreettisesti käyttäjänäkin hyödynnät takeja. Eli sä laitat sinne sellaisia asioita, mitä sä haluat nähdä, niin se näyttää niitä. Ja sitten on tosiaan se hieno puoli siinä sitten se, että mennään tuosta takaisin, niin sä voit myöskin sitten katsoa esimerkiksi noista sun takeista, mitä uutta ihmiset on laittanut sinne. Mitä kato 11 tuntia sitten on tullut johonkin mun takeihin liittyvää, siinä on Linux. Niin siinä on joku video. Ja sitten on tuossa noin diktistä kertova video, mikä on muuten ihan mielenkiintoinen video. Ja sitten myöskin täällä on tietenkin myöskin, että sä voit tilata kanavia. Ja sä voit katsoa sitten, mitä uutta on tullut sun tilauksille. Mitä uutta sinne on tullut. Niin tää on aika siistiä. Eli niin kuin tämä on tehty tämmöinen niin kuin etsiminen, niin on tehty käyttäjälle entistä niin kuin monipuolisemmaksi, mitä se oli YouTubessa. Että se on niin kuin vaan se, että sä kirjoitat jotain, mutta sitten sä oot vähän niin kuin, että onkohan toi nyt ihan sitä. Ja sitten just, että se algoritmi YouTubessa, niin sehän määrittelee hyvin pitkälle se, mitä sä näet. Tässäkin joo, mutta siis tässä sä pystyt hallitsemaan paljon enemmän näillä takeilla sitä, että mitä se näyttää juuri sinulle. Ja täällä todellakin sit on se hakutulos erilainen jokaiselle, koska sä määrittelet sen ihan oikeasti itse. Sä annat sille niinku tämmöset niinku lähtökohdat sille algoritmille, miten se toimii sitten täällä. Ja sitten kun sä käytät tätä new-aluetta tässä tai kohtaa, niin silloin se ei käytä algoritmia, vaan silloin se näyttää vaan siinä järjestyksessä nämä videot, mitä sinne on tullut niitä. Ja sitten haluatko katsoa niitä takeista vai sitten ihan kaikista uusimmat. Tässä on ihan kaikki. Ja YouTubessahan ei enää ole sitä, että se näyttää ne uudet videot, koska sinne tulee niin paljon niitä kerralla. Mutta täälläkin se toimii vielä ainakin, että se näyttää se. Tämä on hieno juttu. Ja sitten justi, että miten tänne pääsee julkaisemaan uusia juttuja, niin se tehdään sen sovelluksen kautta, lähetetään videot, kirjoitetaan kaikki, kirjoitetaan deskriptit eli kuvaukset ja voi määritellä senkin, että
mitä lisenssiä se video käyttää. Ja sitten sä voit tehdä tänne myöskin todella helposti maksullista sisältöä. Eli nyt kun mä menen vaikka tota noin, niin, otas tuosta Lunduke. Ja niin me nähdään täällä, kun me mennään johonkin videoon. Linux you. Niin siinä lukee free. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että se on ilmatteeksi katsottavissa. Mutta jos sä haluat tukea videon tekijää, niin täällä on tämmönen tip. Ja sä voit jättää tänne sitten rahanarvoista tällaista elektrovaluuttaa kuin LPC. Eli se on Librarin oma tämmönen elektrovaluutta, miksikä niitä sanotaan. Ja mun mielestä tää on tosi hyvä, tää on paljon parempi juttu kuin tykkäyspainike. Eli yksi tällainen ei ole paljon, että jos mä yhden LPC:n hänelle laitan nytten ja painan sendiä, niin mä en siitä joudun hirveisiin taloudellisiin vaikeuksiin, että ne ei ole vielä niin isoja summia. Sitten on hienoa se, jos sä katsot täällä paljon videoita, niin LPRY lähettää sulle näitä LPC:itä. Ja mulla on nyt noin, mitä mä katoin sen, että mulla on noin 35 euron arvosta LPC:tä. Se on aika paljon, mutta niistä suurin osa on tullut siitä, että mä katson näitä ja sitten tietenkin kun mä lähetän tänne videoita, niin mulle on tullut paljon tippejä. Eli mä saan noin 10 LPC:tä yleensä per tippaaja. Eli mulla on täällä jo katsojia, jotka niinku ihan oikeasti lähettää mulle rahaa. Ja tätähän sä et YouTubessa sinänsä tee, että sä sit kuulu siihen partnerprogrammiin tai sit sulla on joku supersätti-juttu, missä pitää olla monta tuhatta tilaajaa, että sä saat sen aktivoitua. Tää on ihan vaan siitä, että jos sä haluat tukea tätä näin, niin se onnistuu heti. Tän tekijän ei tarvitse olla missään määrätyssä tilaajamäärissä tai muussa vastaavassa, vaan tämä niin kuin toimii. Ja mähän en edelleenkään itse tee videota rahan takia, mutta se on aina kiva juttu, kun semmoista tulee. Niin LPRY:ssä se on todella helppo, eli Librarissa se on helppoa, se tukeminen ja toisten niin kuin tukeminen. Et mä teen useinkin sitä, kyllä mäkin tippaan tuolla aika paljon. Se on just se juttu, että kun mä esimerkiksi näen jonkun, jonka mä oon nähnyt tupessa aikaisemmin, niin kyllä mä tykkään sille niin kuin kiitoksena, että sä oot tullut tänne LPRY:hyn, niin kyllä mä sille 10-20 laitan helposti. Että en mä voi kuin suositella LPRY:tä. Näitähän on muitakin, on pitsuttia ja mitä näitä kaikkea on, mutta mä en pitsatista tykkää siinä mielessä, että se sitten taas tekee sille videon formaatille niin, että se pienen, tai siis formaatille kuin laadulle, se pienentää sen videotiedoston niin pieneen, että se laatu kärsii siitä. Ja pitsut ei ole sinänsä kehittynyt hirveästi, mutta LPRY:ssä koko ajan koodataan, siellä tehdään koko ajan. Ja sitten tämä yhteisökin on aika hieno, varsinkin tämä, että me ollaan oikeasti kehittäjien kanssa keskusteluyhteydessä Discordin kautta koko ajan. Että siinä aina kun tulee joku juttu, niin idea tai joku, niin ne tosiaan kuuntelee ja vastaa siellä. Et siellä on aika hyvät moderaattorit, jotka vie asioita eteenpäin ja kertoo myös siitä, että kun se asia on viety eteenpäin, että miten se kokous, niin onko mennyt läpi vai ei. Niin se on aika hienoa, että nämä on tosiaan avoimia näiden asioiden kanssa. Niin siksi lbry.com kautta lbry.tv, että jos sä haluat käyttää tätä heti. Ja sä voit mennä ilman tunnusta, sun ei tarvitse tehdä tunnusta tänne. Täällä on kaikki katseltavissa ihan heti. Mutta tietenkin, jos sä haluat vaikka osallistua kommentointiin sille, että sut tunnistaa, niin teet sinne tietenkin sitten tunnuksen. Ja se tunnuksen tekeminen on ihan yhtä suoraviivasta kuin missä tahansa muuallakin. Että se ei ole ongelma. Ja sitten tietenkin aina voit myöskin, kun jos sä haluat kommentoida täällä, niin sä voit kommentoida anonyymisti. Sun ei ole pakko käyttää sun niin kuin nimeä, jos et sä välttämättä halua. Ja tässä on mun kanava nyt, mikä mulla täällä LPRY:ssä on. Niin tässä on mun kanava. Ja mun mielestä tää nyt on vähän tällainen ja tällainen, että tää ei ole ihan vielä niin kuin viimeisen päälle.
tämä käyttöliittymä näissä kanavissa. Esimerkiksi kyllä mä haluan tänne niin kuin soittolistat, mä haluan, tai jonkunnäköisen sellaisen, että mä voin niin kuin organisoida tätä, että nythän nämä on yhdessä pötkössä täällä. Mutta sitten taas, jos mä haluan, niin mä voin myös luoda uuden kanavan tähän näin. Ja sillä tavalla organisoida näitä juttuja. Mutta mä en ehkä haluaisi sillä tavalla tehdä, että mulla on useamman kanavan alla niin kuin sisältöä. Että kyllä mä mielellään niin kuin tekisin tänne ja sitten täällä olisi niitä supeja. Eli niin kuin soittolistan tyylisiä juttuja. Että semmosia ehkä. Tuolla on aika vähän näitä, mutta kun tää perustuu siihen, että täällä ei niin kuin tarvitse tosiaankaan olla se tilaaja. Jos sulla on takit kunnossa, niin sun videota nähdään. Niin se on aika hienoa. Siis tää on niinku. Tää on todella hyvä ja mä en voi kuin suositella, että tutustukaa ihmeessä tähän palveluun ja kertokaa siitä eteenpäin myöskin kaikille teidän frendeille ja näin poispäin. Niin saadaan ensinnäkin suomalaista sisältöä. Tosi hienoa, että suomalaisetkin löytäisi tänne. Että ainakin laittaa sen mirrorin päälle, että se YouTube-sisältö on sitten tuolla myös. Niin saattaa ihan iloisesti yllättyä, kun siellä tippejä onkin 1-2 ja rahoja on pamahdellutkin sitten sinne vallettiin, että näin. Mutta ei mulla sitten enempää, että YouTube tosiaan tekee tällaista itsemurhaa. Haluaa eroon niin meistä ihmisistä, jolla on oikeasti mielipiteitä tai on sellaisia mielipiteitä, joiden ei pitäisi olla edes mielipiteitä, vaan ihan niin kuin täysin normaalia. En mä tiedä, jotain niin kuin normaalia. Mut joo, okei, ei siinä sen. Täältä tähän.